Mitä meistä jää? Elina Pylsykomppa on äiti, tutkija ja retkeilijä, joka toivoo maailmaan lisää tavallisten ihmisten tarinoita. Hänet voi löytää puuttomalta luodolta Pauhaavan meren keskeltä, museon arkiston hiljaisuudesta tai Huvila ja Huussi-ohjelman kaudelta 15. Marraskuussa 2020 Elina Pylsykomppa matkusti äitinsä kanssa Uuttöön majakalle. Pian majakan ylle saapui syysmyrsky, joka katkaisi sähköt koko saarelta. Laskeutui pimeys, jollaista Pylsykomppa ei ollut ennen kokenut. Vierellä pauhasi meri. En ole koskaan aiemmin nähnyt merta sellaisena. Valtavat aallot vyöryvät kohti ja murskautuvat voimalla kallioihin. Olo tuntuu pieneltä luonnonvoimien edessä. Pylsykomppa muistelee retkipaikka-blogissaan vierailua Uuttöön saarella. Vaikka vaakasuora sade kasteli läpimäräksi, äiti ja tytär pääsivät myrskyä suojaan majapaikkaansa. Kynttilän valossa, kuivat vaatteet päälle vaihdettuina ja villasukat jalassa, Pylsykomppa koki, että siinä hetkessä oli kaikki tarvittava. Se oli upeaa. Marraskuussa kannattaa ehdottomasti lähteä majakalle. Tämä nainen on löytänyt oman tapansa seikkailla, olla löytöretkeilijä ja kietoa tarinansa osaksi sukupolvien jatkumaa. Merivartijan tytär. Lapsena Astrid Lindgrenin luoman Ronjan ryövärin tyttären maailma kuljetti pienen Pylsykompan mielen metsään, paikkoihin, joissa riitti tutkittavaa ja seikkailtavaa. Lapsuuden seikkailupaikat löytyivät Keski-Suomen metsistä ja Joutsan pihapiireistä, Järvi-Suomen idyllisistä maalaismaisemista. Koulua Pylsykomppa kävi pienessä kyläkoulussa, jossa samalla luokalla oli 4 oppilasta. Perheen esikoisena Pylsykomppaa seurasivat vuotta nuorempi pikkusisko ja 7 vuotta nuorempi veli. Siskon kanssa jo valmiiksi pieni ikäero kaventui entisestään, kun CP-vamma rauhoitti menoa. Siskot olivat hyvä tiimi, heitä luultiin usein kaksosiksi. Kun lapsena piti tehdä jotain, minä puhuin ja siskoni Anna teki. Jälkikäteen mietittynä Pylsykomppa pitää sitä merkittävänä, että vanhemmat kohtelivat sisaruksia tasavertaisesti ja Elina otettiin yhtäläisesti mukaan esimerkiksi perheen laskettelureissuille. Se kasvatti pienestä pitäen halua kokeilla ja olla mukana. Vaikka lapsuus kului mantereella, meri tuli Pylsykompalle tutuksi jo nuorena. Hänen isänsä työskenteli merivartijana ja kun kiireinen kesäsesonki oli päättynyt, koko perhe pääsi mukaan saaristoon viettämään joulunpyhiä. Porvoon edustajalla sijaitsevan Glusholmenin merivartioaseman tornista Pylsykomppa on lapsena etsinyt valtavilla kiikareilla horisontissa siiltävää Harun saarta ja siellä sijaitsevaa Tuve Janssonin kesämökkiä. Ja vuosituhannen vaihtuessa olimme vartiotornissa Glusholmenilla ja kuuntelimme Senaatintorin lähetystä radiosta. Matkoja menneisyyteen. Lukioikäisenä Pylsykomppa löysi Kaari Utrion kirjat ja innostui niiden kautta historiasta. Kiinnostus johdatti hänet Helsingin yliopistoon opiskelemaan folkloristiikkaa. Suuresta kaupungista löytyi uusi, innostava maailma. Nuori opiskelija oli kuin kotonaan yliopiston saleissa. Arki oli mieluista, opiskelupäivät täyttyivät historiasta, kulttuuritieteistä ja kirjallisuudesta. Ystäviä ja tekemistä löytyy myös keskisuomalaisten osakunnan toiminnasta. Opiskeluvuosina Pylsykompan käsiin tarttui Kyllikki Villan Vanhan rouvan logikirja. Kirjailijan kuvaus valtameren ylittämisestä rahtilaivojen kyydissä viehätti Pylsykomppaa ja hän päätti valita sivuaineekseen merihistorian. Opintojen aikana Pylsykomppa suoritti useita harjoittelujaksoja ja valmistuttuaan hän tarttui määräaikaisiin työsuhteisiin, soitteli aktiivisesti perään ja kyseli avoimista paikoista, joista oli kuullut opiskelukavereiltaan. Hän kannustaa museoalan opiskelijoita lähtemään ennakkoluulottomasti maakuntiin työn perässä. Kun kokemusta on kertynyt, voi sitten palata metropoliin tai olla palaamatta, kuten itse päätin, Pylsykomppa hymyilee. Työnhaku tuotti tulosta ja työpaikka löytyi Kymenlaakson museosta, josta Pylsykompalle tarjottiin ensin määräaikaisia työsuhteita ja vuonna 2017 vakituista työpaikkaa tutkijana. Kymenlaakson museon kanssa samoissa tiloissa on Merivartiomuseo, johon Pylsykompalla on vahva side niin isänsä ammatin puolesta kuin myös kauempaa sukunsa historiassa. Merimuseon kokoelmissa on laiva, jonka kyydissä iso isäni aloitti matkansa Atlantin yli Amerikkaan 1900-luvun alussa. Laiva vei siirtolaiset Englantiin, josta matka jatkui isommalla paatilla. Kiinnostus historiaan ei ole ohjannut Pylsykomppaa vain ammatillisesti, vaan myös omat juuret ovat herättäneet tutkijan uteliaisuuden.
Sukututkimus tuo jatkumoa omaankin tarinaan. Nykyään puhutaan paljon historiattomuudesta, vaikka eihän sellaista ole. Menneet asiat ovat vaikuttaneet meihin, ovat osa juuriamme. Tavallisten ihmisten tarinoita. Tutkijana Elina Pylsykomppa vastaa Kymenlaakson museon ja Merivartiomuseon kuva- ja asiakirjakokoelmista. Työ vaatii sekä tarkkuutta että luovuutta. Hän nauttii näyttelytekstien kirjoittamisesta ja siitä, että saa aamuisin vetäytyä arkiston hiljaisuuteen, erityisesti ruuhkavuosien keskellä. Arkistossa näkee konkreettisesti asioiden järjestyvän, se tuo mielen rauhaa. Hänen käsissään arkistoon on siirtynyt satoja paikallisten kirjeitä, päiväkirjoja, sotilaspasseja ja muita elämän dokumentteja. Ammattitaitoon kuuluu tunnistaa, mitä säilytetään, muuten hukkuisimme tavaroihin. Erityisesti Pylsykompan mieleen ovat jääneet 1930-luvulla lähetetyt rakkauskirjeet, joista nimet oli sensuroitu leikkaamalla ne pois, tai paikallisessa tehtaassa lapsille järjestettyjen kesäkerhojen osallistujien piirustukset ja kirjoitukset, joista näkyy, miten ruuasta on ollut pulaa sotien jälkeisessä Suomessa. Onnistumisen tunteita työssään Pylsykomppa saa silloin, kun hän onnistuu yhdistämään museolle toimitetun vanhan valokuvan elossa oleviin sukulaisiin. Ne ovat merkityksellisiä hetkiä, onnistumisia, jotka jäävät mieleen. Museolle luovutetut materiaalit luovat tilannekuvia aikalaisten, ihan tavallisten ihmisten elämästä. Tällaista suhtautumistapaa hän peräänkuuluttaa myös vammaisuudesta puhuttaessa. Vammaisuuden tulisi näkyä yhteiskunnassamme enemmän, mutta niin, että se on tavallinen tarina muiden joukossa. Oma vammani näkyy ja kuuluu, mutta jos se ei ole aiheen kannalta olennaista, sitä ei mielestäni tarvitse korostaa. Vammaisaktivismin hän näkee ehdottoman tärkeänä, vaikkei se olekaan oma tapa vaikuttaa. Suuri valhe vammaisuudesta kirjan jälkeen vammaisuudesta on puhuttu enemmän ja avoimemmin. Pidän tätä todella positiivisena asiana. Seikkailuja. Pylsykompalle seikkailijuus on ennen kaikkea mielentila. Hän tekee aikamatkoja menneisyyteen työnsä ja sukututkimuksen kautta ja ihan konkreettisesti menemällä metsään. Monet elävät aktiivisempaa elämää kuin minä, mutta seikkailija voi olla monella tavalla. Pylsykompalle luontoretkeilystä ja kotimaan matkailusta on tullut rakas harrastus. Retkipolkujen lähistölle tarjoaa kyydin Matkaaja-niminen asuntovaunu, jonka Pylsykomppa osti puolisonsa kanssa muutama vuosi sitten. Matkaajan on voinut bongata televisiosta Huvila ja Huussi-ohjelman kaudelta 15, jolloin sisustusarkkitehti Mikko Vesanen laittoi vaunun täyteen loistoonsa. Tänä keväänä Pylsykomppa opetteli ajamaan vaunua itse, jotta pääsee tien päälle toteuttamaan ystävänsä kanssa äitien ja tyttärien oman reissun. Pylsykomppa on jo useampana vuonna osallistunut 52 retkeä vuodessa haasteeseen, jonka tarkoituksena on innostaa ihmisiä ulkoilemaan ja syventämään luontosuhdettaan. Haasteena voi olla esimerkiksi toteuttaa retki, jonka meinasi jättää välistä, lähteä retkelle aamunkoitteessa tai mennä lyhyelle retkelle. Pylsykompalle mieluisia tapoja liikkua luonnossa ovat kävely, hiihto ja pyöräily. Hän tuntee kehonsa ja tietää, mihin se taipuu. Ikääntymisen hän toivottaa lämmöllä tervetulleeksi, mutta miettii, miten eletyt vuodet vaikuttavat toimintakykyyn. Nykyisin hän nappaa välillä sauvat mukaan luontopoluille. Lisäksi hän suunnittelee reitit aina etukäteen, tutustuu esteettömyystietoihin ja karttojen korkeuskäyriin. Kannustan lähtemään. Ei tule ahnehtia heti liikaa, vaan kokeilla. Ja esimerkiksi saaristossa on upeita reittejä, joihin pääsee yhteysaluksilla ja joissa polut ovat leveitä kyläteitä. Kuulostaa siltä, että Pylsykomppa kantaa geeneissään Atlantin ylittäneen iso-isänsä uteliaisuutta maailmaa kohtaan. Samalla hän pitää itseään mukavuuden haluisena. Hän ei olisi esimerkiksi valmis myymään koko omaisuuttaan ja muuttamaan asuntovaunuun, kuten monet sosiaalisessa mediassa seikkailujen esittelevät ovat tehneet. 3-vuotias lapseni sanoi minulle juuri, että meidän perheeseen kuuluvat vanhemmat, sisarus, koira ja talo. Se oli ihanasti sanottu. Koti on meille yksi perheenjäsen, paikka, josta voi lähteä seikkailemaan. Mitä jätän jälkeeni? 3-vuotiaan Kuopuksen lisäksi Elina Pylsykompan perheeseen kuuluvat puoliso ja 8-vuotias esikoinen. Äitiydestä hänelle tulee ensimmäisenä mieleen sana hauskuus. Muistan kyllä pohtineeni ennen tyttöjeni saamista, miten kehoni kestää raskauden ja lapsiperheajan. Kaikki on kuitenkin sujunut hyvin.
Molempien lasten kohdalla Pylsykomppa palasi työelämään 8 kuukauden vanhempainvapaan jälkeen ja lasten isä jäi kotiin. Tapoja tehdä omalla tavalla on aina löytynyt ja vuosien varrella itseluottamus omaan tekemiseen on kasvanut. Se, mikä voi jollekin näyttäytyä erilaisuutena, on heidän perheessään tavallista, kuten esimerkiksi se, että joskus äiti pyytää vanhempaa lastaan napittamaan äidin farkkumekon nepparit. Työssään tutkijana Pylsykomppa pysähtyy usein miettimään, mitä ihmiselämästä jää jäljelle tuleville sukupolville. Mitä hän itse toivoo jättävänsä jälkeensä? Vaikea kysymys. Olen säästänyt päiväkirjani teiniajan ja aikuisuuden kynnykseltä, Pylsykomppa kertoo ja jatkaa. Ajattelen, että maailma on niin visuaalinen nykyään, että kaikkea ei tarvitse tallentaa. Ehkä en tietoisesti jätä jälkeeni mitään. Siinäpä sitten lapsen lapset etsivät ja selvittävät, Pylsykomppa toteaa ja hymyilee.